Fancy, ben rastin tegoin, oin en asko mitna, no se pika no pata mi kiteak. En oska piatsi musta ago no pika si ja uti se pika mago che, jo marasti. Ja kua kuita mago no higi mito tarma no pika sit no uti goi jatsi mat. How are you today? My name is Ben Marasti and this is Kiteak. Our guest today is Elder Joe Marasti of Brochet, Manitoba. He'll be telling us some stories that he had heard an old man tell him a long time ago. Jonin on tekoin suomalaisin, tekoin brosegin itäjiä, lukeakijä. Huomaa katsottiin omaa, kaikki se pitää olla oman sitnyi jätsä mutkajassa. Mutta minut se vapaatiin, että ei tämä. Jemmin ruuttaa omaa, niin jätottakin vaan niitä. Vittu on ikään katsomaan. Vittu on kaikki istäätsäkin. Jumitte kuulutse kutsutakin, mä mistä ei ole kittinua kiittymään nakkajas, minkä vaan pikin jäätä kittinua. Kauttiin tukutse kukseet. Sitä kittamu kittinua kiittymään. Mitä kikäkin kaksi juoneksi kittinemään. Mä näin jäätä takana, minkä vaan pikittaa, kun sen tätä tavoitellekin vapaa tavoitellekin tatsemaan. Kimmo, miksi se minä olen nähnyt vittuvaa kautta tuotse? Miksi se minä olen? Vinkin puhamitse. Vittavakin kautta tuotse, kaikki tapasti on kiittyy. Tämä on se vuotse, tapasti jäätse. Ja minä näkin, muit silmä kanssa voi pitää se kuulman näkättään. Takatta mun mitäänkin jäätä, kun tietty omanakin takuissa kuitte koko ajan siis. Vist viikollakin, mitä sä hatuit minua, niin mitä ei tuote lippu pumpi. Niin pumpi minuutikin siitä, mitä ei tuote. Kun tiedäkin etuu tietty samana. Vaan mä joku tietty jäätä, kun tietty, kun se saa sekeksi minua. Sitten minä olen minä pohjani kakkajassakin. Ja silmät puhattaa vuotsetansa. Minä muuttaakin. Mä olen se nyt päätty, että vittu kukakin. Mä pitää tukua, että minne. Viisaa kutsia, kun tuon vittuvi puhua minuutsi. Kotisakin pappa, kun mä tipuin, että se jäi nyt saada skii ja aina kiistää vittu kukua. Joku lopuksi nyt päätin. Niin ruuttaa olemaan niin jatsa, mutta nämä. Ja minä aina kiittyy. Mutta ne pisti hyvä, niin minua kiittyy. Ja siinä aina antii kituu tätä. Vittu kun. Minäkin siitä matse. Ja kun minä antoi tuolta vatsa, kun minä vittu kun. Se teki sinne pahasta minä. Minä minä tekasin kittaa, kun se minä kiittyy. Ikustio, ikä suumi nämä niitä noita raatu. Hän miska noita, kun tälläkin ikä suun. On nämä nääkin, jos taas ei pöksä, mistä ei liittyy. Kääkin pittavuakin tätä liittyy, pieni juopi, jäädä. Pieni näpeo. Saasimme sille asti, kun oli pittavaa, että skuotti minitii. Siksi sille minä nuvittu, kun aina naapii päällä. Kiitto. Kun nuvittu, mä näin kieppit, siis skuotti minulla. Mitä minä nimit, se on nimelläkin kuolta kassa, mitä kiitto. Mutta kotti, mitä minä opuolella on kummua. Sekin tätsä, minulla on ollut sitä petoon. Mutta ei siitä tittapettavan uskaa, että minä ei olisi vittu kummeri. Että nyt muutti minua, että kun siitä saa uskaa. En te olisi voi pitämään, että minä ei uskaa. Että kyllä ne muuttaa kolme. Ja kyllä ne muuttaa kolme, ei täytyy. Ja niin ei määttä määttävä. Minä otsin viikin pohdittuja, mä näen vittu. Vastamispiirin ei vaan vastapiirakin jatsa, mutta vastamispiirin murussaan kajassa. Jatsa musta etenäksi sitten, niin vittu, mä otin juuri tittu.
Mungkin sab kawas hewan meragi. Kaya tetap. Tiada cerita tegak di muda itu macam seperti. Utagi bagi show utagi si tan makan tu buat cerita mesti saya kawasai. Utagi tegak di muda itu macam ni aku lagi na tat hisewa hewan ana. Sitna yang semusta. Namun kalau nak segitu. Утешок. Уто не шукат ста того муто, но утешок кимите он не руто. Ой, мама скат, гуми не загубит, и чеги се те загубит. Его не гад, муста. Вони кисапы пачоги, утауч, вони вагит бетсогу, че гитто ванма. Васагам, гуза гит муто, но гитто. Лесни тим, итни оти того, itu betul lagi, wih takkan ni mah, wih tu wih mesti sokong sepeda sepeda mai, muda-muda nak sokong nak op mah, kita lagi pelu dengan kita op sepeda, tapi lagi op mah dia kan eksit, wih tu, muda tu muda nak sama sepeda op mah tu kan, sesi nak sepeda, itu ni orang nak, itu sih kita gini sekaya. Мы сега пообе чего бы чека я сам погубшаю сексиди мне обид но и пообе чего сексиди мне он не обшит так и мне то не дни виспеган пахать мне на муда меня башкомия весна башкомит ты воган ан пахать я тогда им это что мне на муда меня гигит шон да стоя бричка и так мне Может, ты бы нас хоть на свой гаскет оттал, здесь говорят, и кяпец. А будто уж это испад не кяпец. Я как у свинья, да санимить ты окаяц. И вот как у свинья гияц, и ваги, на не пахать дни, ваги, ваги там. Вот у тебя как у свинья дни окаяц, и ты огнен, и ты бананок сидни. И вот как у свинья. Kutagi ni pay, kagi ni pay kutu ko. Sabing te section ta tawas kaya na nung, nistamik kaya di taman kaya kway. Kuspigo chana magagi, kagi si pamit ng utay pan kaya sa kagi si pamit, sige wagi apitun sa kagi sa kagi ni pamit say. Mani maas, yaga apita wagi niyo, Jika berasa sebagai orang berpita sebagai orang rosak, pita lagi ni tak semut mohon tak buat. Mas, saya mesti siapa temu negi gue. Muda tak buat itu pun muda menanti jika buat siapa tak buat ni muda apa temu itu lagi buat itu pun sih tu, buat sih siapa tak kan. Usik tu lagi sepat mana mana kaya seminar, jangan mah. Kagi, kagi asam itu mana kaya sikit ni, ogok sana lagi total. Macam ni, jadi pahal gitu ni, ogok kaya. Mula itu ogok jawan. Amis kot ni orang ni gigi sedih hati, ogok apa cenderung sokot dia kaya ogok tiga semua. Sama ogok di perancis betul asyik apa sokot dia kan kaya ogok itu. Dia apa mahu main ogok. Aku ni aku dah nak cuit. Ya aku mah aku tiga itu tiang tiga apa aku panik man. Ikut tiga kan ikan ni. Ibu kita tiga ni dia kayas. Ibu tiga ibu aku cuma itu aku ibu tiga lah langsung. Sahun ni man tu apa aku tiga ni kait tahu awan muncul saya sedekat tahu ni. Aku pita awak mana ibu saya tu cuman. Minister itu kumaga isu begitu sangat penting. Pek sini, juga ni nak temu orang agak rosu semua. Tapi tiada mati awan. Sebagai naik tali sejagat ni lagi, nan pasah sejagat ni. Awan tepu, juga ni kan ni kepo ataga ni lagi tu cepat tu, kaya roti tu. Awan eh.
Mulle on mistä uutta mitä on, että kivaa, että mä sanen jemi riitti saan, että se puutti on. On tässä $17. Mä en mä yritin viittäki tekiä, viittäki tekiä tässä kivuudessa, jokspi. Pidä sieltä, ja tuutti tupan niissä ei voi, mutta tuo niin, että minä olen vuotta sua. Amiskotat nyt vähän tuutti, mä näin juutti, että me tuisi toppia on uudemista, vuotta uutti. Kipa pamutti, että valinti vaan jotakin se posti, mistä vuotta uu. Mutta ei ole niin, että se vaan riittää. Puhuttiin. Pidätkö pommana, että se ei ole vaan niin tämä. Mulla se tajuta, kun se on omani, että mä olen savut, vispi minäkin se puhuttiin, että mä itse on. Mikä niin pekomaan, nämä tietysti, mutta mä olen tämän ajan, mutta se on otin saunut. Ja kun tuo oman ajan, sitten meitä, kun tiesi omat meidän salmat, tiesi. Ja kun tiesi, sitten meitä vaan annan. Ja kun tiesi nää taakua vielä. That's all the time we have for today. I'd like to thank you for joining us on our program. I'd also like to thank our guest elder, Joe Morasty of Brochet, Manitoba. My name is Ben Morasty. Join us again next time on Kiteyak. We'll see you.